Vaihto 1-0. Kaksi nolla. Vaihto 1-2. Vaihto 3-1. Neljä yksi. Viisi yksi. Vaihto 2-5. Kolme viisi. Vaihto. 6-3. Seitsemän kolme. Kahdeksan kolme. Yhdeksän kolme. Kymmenen kolme eräpallo. Vaihto 40 eräpallo. Väärin. 50. Yksitoista viisi. Erä Koskinen. Erät 1-0.
Toinen erä. Koskinen syöttää 0-0. Vaihto 1-0. Väärin. Vaihto 1-1. Kaksi yksi. Kolme yksi. Neljä yksi. Viis yks. Kuus yks. Vaihto 2-6. Vaihto 7-2. Kahdeksan kaksi. Yhdeksän kaksi. Kymmenen kaksi, eräpallo. Yksitoista kaksi, erä Koskinen, erät 2-0. Viisi sekuntia.
Aikaa. Koskinen syöttää 0-0. Yksi nolla. Kaksi nolla. Kolme nolla. Vaihto 1-3. Väärin. 2-3. Vaihto 4-2. Viis 2. Kuusi kaksi. Väärin. Väärin, väärin, väärin. 7-2. Väärin. 3-7 vaihto. Vaihto 8-3. Kymmenen kolme. Ottelupallo. Yksitoista kolme. Erä ja ottelu Koskinen 3-0.